sitten Zunereen. Lelu maailmaa. En tiedä, ettei sun mielestä noin jotenkin pelottavia noin alle, kun ne tuijottaa tuot. They stare into your soul. No, tein niistä kannata välittää. Ei niistä saa kuin pari viikkopaineja sitten. Ei ole edes paha. Ai hitto, painoista tuli mieleen. Muistan kyllä. Muistan pienenä, kun pelasin tuota Zelda 2. Siinähän on se, kun tulee se game over, niin tulee se Ganonin varjo siihen vittuilemaan. Ja sehän nauraa silleen, just silleen mahdollisimman pelottavasti, että varmasti saa painaa. Kun se oli vielä semmonen musta hahmo ja kiuvat silmät ja punainen tausta. Ja jos ette tiedä, niin kattokaapa Googlesta. No, Googlesta tai YouTubesta, ihan mitä vaan. Että etsitte Zelda 2 Game Over. Return of Ganon. Niin siitä tiedätte, mistä puhun. Ui. No niin, pyörppäs siitä. Ei vissiin pyöritä. Meitsi on taas vaaraamatessa. Katsotaan pupuja! Bunnies! Oh. Menikö homolta puku pöksyy? No, mitäs kerpelettä? Kaksi elämää. Täältä ei tunnu menevän yhtään putkeen. Tarvon nyt täyt ylimmät. Saattaa olla hyvä idä. Tässä tuut siihen kukkoilee. Kirkosootoru. Kylululi. Nyt se on auki ja nyt se on kiinni. Hyi! Kiitos. No. Hei. Mitäs se nyt tolleen? Mutta jotenkin ekstra herkästi nyt on. Jos mä menen täältä. No niin. Johanna pääsi. Ei mulla ennen ollut ongelmia tuossa noin. Kummallisessa kohdissa nyt tulee näitä probleemeja. Kun mulla ne yleensä tulee, kun mä oon pelannut, niin viimeistään vikassa kentässä rupeaa tulee sitä ongelmaa. Mutta se on sitten asia erikseen, kun sinne asti päästään. Täytyy muuten mainita, että nuo feikkiboksit kyllä tunnistaa, että kun ne on vähän tummempia kuin nuo normiboksit. No niin, sitten on taas pomo taistelun aika. Heikko kohta, taidaankin näkyä tuolla nuo noin taas nännit. Robotilla nännit. Robot nipples. No. Hitboxit on kyllä jotenkin nyt mua vastaan tänään. Ei mitään. Ai helvetti, helvetti. Tän jos selviäis. En tuu
kivenen, niin... Ei... Mennään kyllä tiukoon, paitsi että mä saan tästä lisäri. Kai, toivottavasti. Hyvä. Okei, thanks. Paatti tuonne S. Tuonne FS, hetkinen. A, B, C, D, E tuonne on seuraava. Hyvä kertausta tässä samalla, jos ei muista aakkosia. No niin, nyt on taas vähän turvallisempi fiilis. Käpymiehiä. Oho. Mikäs pervoisi sieltä urkki? Tämä on vissiin tämmönen tämän pelin overworld teme. Liian pitkälle, ettei mene offscreeniksi. Noin. Noin, sitä saatiin tuo lisäri. Ja sitten me saatiin vene. Uhuu! Ei helventäkään vene. En tiedä, että noin voi käydä. Tulipahan sekin kokeiltu. No mutta... Onneksi. Toinen lisäri. Tai uusi lisäri. Siihen tilalle. Aivan ihmeellisiä pelejä kyllä nyt. NES-logiikkaa kyllä. Et pysty menemään laatikko. Pääsi yläpuolella veneeseen. Seems logic. Jes, me saatiin vasara. Pelin ainoa hetki on, jolloin saatava sen vasara. Ja purkuhommi. Olikohan tässä jotain kivaa? En tiedä. No joo, me pitti jäädä tupamaan aika. Siitä niin. Pum. Saanko tää jotenkin pois? Haluan poistaa vasaran. No. Olkoon. Miks täällä on joku bossi? Kyllä itse asiassa oli. Hei, lisäri, jes. Täsmä osuma. Ja lisää tulee. Kyllä, opistaja ikkunoista. Ei mun pitänyt sinne mennä. No, ihan sama. Boss time. Miks mulle tulee tosta mieleen ne kustakeissa? Ihan sama se kuoli. Taas lisäri. Jee. Nyt pitäis olla aika hyvällä mallilla noi elämien tilanne. Vois mä katsoa tässä ervoi. Sitten ähvä. 6 elämää. Ihan hyvä. Tuosta. Musta tulee aina tästä mieleen toi Espoon Matin kanssa, kun oli tuo ammattikoulu ennen. Sehän tossa muutama vuosi takaperin purettiin ja tuli uusia asuntoja tilalle, niin tää on suunnilleen niinku yhtä rumanvärinen kuin se oli. Mä oon oikeesti hyvä, että se purettiin se amis siitä, koska se oli niin hemmetin ruma. Anteeks nyt vaan. Tos noita kirkoja tulee tuolta. Ah, mutta
olisi Capcom peli ilman näitä tätä tiilipelleilyä. Ootappas, miten tää nyt meni. Tuosta pääs tuohon. Noin. Hop. Turva. Noin, tuosta noin. Kappas ensimmäisenä läpi. Niin, nyt mä pääsin niistä ensimmäisenä läpi, missä mulla yleensä on ongelmia. No, ei se mitään. Käy se näinkin. Ja Hatsone on läpi. No niin. Hienoa, hienoa. Ollaan melkein kasinolla.